¡Vamos andando! Jouluinen tervehdys tällä kertaa täältä Korvatunturin sivukonttorista Studio 2 Pasilasta. Minä olen Jösta Sundqvist ja tänä iltana teräsmiesklubi tai miesten kerho on kokoontunut askartelemaan ja valmistamaan näitä erilaisia joululahjoja ja ruokia tänne näköalastudion lihapatojen ääreen. Ohjelman toisena juontajana toimii vanhempi yli-isännöitsijä ja kaupunginosavaltuutettu Kulli-Olli Granström, joka vähän niin kuin tuuraa Arskatenkasta, koska Arska puolestaan osallistuu isyystestissä mukana olleiden jouluvalmisteluihin, eli Mäntän Kerolankankaan yksi lapsi, yksi syli -tapahtumaan leikkivänä ja laulavana joulupukkina ja kuulemma myös piparimestarina. Älä helvetti! Kyllä. Mulle sä sanoit pukkaa päälle sitä keikan tynkää. Pukkaa, joo, toki. Emäntäkoulussa on taas takuulla tupaturvoksi. No mun ymmärtääkseni Kerolankangas on entinen, jollei peräti vielä nykyinenkin emäntäkoulu. Ja varmasti se tilaisuus kerää yleisöä runsain mitoin, mutta täälläkin tietysti tapahtuu. Eli Ollilla on nyt oman ryhmän kanssa se konjakki kana kasarissa kannen alla kypsymässä. Ja sitä konjakkia tarvittiin näemme aika paljon vai? Puolitoista desiä, tai siis puolitoista litraa kiloa, mikä on kyllä aika perkeleen paljon. Ja kallista. Kun mäkin painan tollaset 117 kiloa. Et jos tää Jerkun kana olisi kaikkien taiteen säätöjen mukaan valmistettu, niin tätä konkkaa tai konjamiin olisi tarvittu tuoda tänne tilataksilta, rekalla. Kyllä. Vähän tässä on ollut kaksi kassillista. No ennen kuin esittelemme Jerkun ja muut vieraat, niin jatketaan tätä jouluista musiikki-ilottelua ihan oman house-bändin, eli jo äsken ohjelman alussa esiintyneen Christmas Puddings-yhtyeen kanssa, jonka johtohahmona häärii Amerikan suomenruotsalainen ja isoäitinsä puolelta aito Chippewa-intiaani Slam Swenson. Ja pojat haluavat nyt kilistellä kulkusiaan, eli Jingle My Bells, olkaa hyvä. Oikein valtavan paljon kiitoksia koko taloyhtiön puolesta Urut isännöitsijälle keräyksen tuotosta, jonka ansiosta tässä nyt näitä jouluisia säveliä tapailen. Ja samalla kiitos myös taloyhtiön hallitukselle sekä kaikille kantturoille oikein kivasta joululahja yllätyksestä. Ne kiristää todellakin oikeasta paikasta. Ja aivan erityistä huomiota kiinnitetään yhteiseen olemiseen esimerkiksi aterioilla, jotka kestävät jouluna jopa 8 tuntia. Et mä muistan hyvin erään joulun isotäti Clarissan luona Vichyssä, kun ne sängyt tai vuoteet oli raahattu ruokasalin ruokapöydän vieraan. Ettei kenenkään ollut pakko mennä muualle nukkumaan, jos väsytti. Et se jouluateria Le Réveillon kesti varmasti viikon. No mitä siellä sit syötiin? Näitä simpukoita ja sammakoreisiä vai? Ei, vaan täti Clarissa oli valmistanut apureiden kanssa kaikkia mahdollista erkkua, kuten joulutryffeliä ja de Salvoinien sipulileipä. Ja yhteensä yli 100 erilaista ruokalajia, plus jälkiruoka, joka oli erilainen jokaisen aterian jälkeen. Et chatoilla marsipani anka, suklaa gorilla, joka oli valtavan kokoinen, mutta suussa todella maukas. Eli Ollin ryhmän pääkokkina toimii seikkailija Jérôme Cartier alias Jerkku. Ja sä, Jérôme, tosiaankin laitoit tähän sun nimikorttiin ammatin kohdalle seikkailija. Oui, tai mä Heikiltä kysyin Eseltä, että voinko muut
tämä mun ammatti tähän lappuun, että siinä ei ollut mitään estettä. Eikä, ja mun mielestä seikkailija kuulostaa paremmalta kuin meijärityöntekijä tai meklari. Vaikka niissäkin ammateissa voi toki joskus joutua seikkailemaan. We will. Äsken kuultua Christmas Puddings House-bändiä johtaa puolestaan siis osittain aito Amerikan vai oliko se Kanadan intiaani Slam Svensson. Ja nimenomaan Svensson, ei Svensson vai kuinka? No mun granddaddy, Grand Slam Svensson, joka skoaa rumpuja mun bändissä ja chittaa tuo pattereiden takana, niin on kertonut, että hän rakastuu aivan silmittömästi sulaiseen intiaanityttöön nimeltä Chiauhaua. Chiauhaua. Pieni nilkuttava kana, joka oli mun isoäitini Grandmama Jane, joka asuu nykyisin Kaliforniassa Big Lake Townissa koiran kasvattaja Caseyn kanssa. No niin. Ja Casey on nuorempi kuin mä, alle 30. No niin. Mutta kun hän tapas mun granddadin, Grand Slam Svenssonin, niin he rakastuivat silmittömästi toisiinsa silloin joskus kauan sitten, kun valkoinen mies toivoi, että joulukin pitää olla valkoinen. Totta kai, joo. Ja unelmoin siitä, että tulisi White Christmas, you know. Oui, oui. Laitat vain länkäsipulit ja sinä pitäyt erot samaan pakettiin. Sit voit auttaa mua tän karamellikiselin ämmentämisessä, koska... Katsokko, teillä on mahtava tuoksu. Tää pitää olla yhtä ohutta kuin itse tiklari, sanot sä kiehkoa. Kato, kun tästä tehdään karamellikolivrille ne siivet ja se häntä, tai pyrstö. Mä tulin just pikkasen myöhässä, heti joutui hommiin. Kyllä, eli pitkästä aikaa koeläinpuistoon. Ohjelmassa vierailee opiskelija ja ylioppilas Arto Vesanto alias Stinde. No kun me Leenan kanssa tehtiin, tai Lettulinin kanssa nyt joulukoristeet, sellaisia paperiliinoja leikattiin saksilla hirveä pinoja. Joo. Sit paketoitiin Rainelle ja Pikkikselle ja Simpsalle ja Ramille ja Rauskille ja sit sen Sutturalle niitä lahjaksi, kun tää on aika kiva ja edullinen joululahja idea. Mikä sulla on niin, siinä sit? Liinoja vai? Niin, paperin taivuttelee pari, kolme, neljä kertaa. Joo. Ja sit saksilla niinku leikkaa kuvioita. Kato joo. Että tän kun avaa, niin oho. Katos. Tämmönen lumihiutale. Tää onkin muuttunut taideteokseksi niinku. Käri tai kärsi tai karsa. Leenan mies totesi, kun me sillekin tehtiin varmaan olikin 100 erilaista joululiinaa. Tämmösiä. Se voi niin koristi ja sit rekahyti ihan niin kuin haluu. Kyllä, ja samalla kato päästiin paperin roskista eroon, kun varsinkin jouluna tulee niin hirveästi kaikkia mainoksia. Siinä on ihan hyvä pointti kyllä. Joo, niin tälleen pääsee niistä parhaiten eroon. Ja ystävät on ihme. No varmasti jos 100 tuommoista liinaa tulee, niin, minäkin olisin ihmeessäni. Voiko tässä toivoa jotakin niin kuin joulutsipaletta? Toivoa, aina voi toivoa. Niin kuin mä lupasin Lentsulle, niin liiviksi kaseti. Joo, ja Kärtsylle, niin Kari Tapio CD. Ja itselleni mä ajattelin pyytää se Kalikkilikki Makkaniin levy, missä on niitä havaijikielisiä joululauluja, kun Leenan kanssa lähdetään huhtikuussa Havaijiin. Älä perkele. Joo. Siis me ollaan Loma Extra Oy matkapörssi lomaosake myyntikisas tällä hetkellä kärjessä. Niin ja Mika-Pekka Kerramaa niin on vähän niinku lupaili meille sitä lomamatkapalkintoa Moamoa Atolleille. Se on niin. Kaukana se myössä. Niin ja vielä pitäis niin 75 lomaosake saada kaupaksi tänä vuonna. Niin päästään letukas niin hula-hula reissuun Havaijan. Siinä on sinne tekemistä 75, ei jumali. Niin olisiko Jöstä ollut kiinnostunut näistä viikko-osakkeista? Herran jumala, missään tapauksessa. Niin tää varausmaksu niin on 15 000, niin ilmeisesti meitä luultavimmin joko hyvitetään loppusummasta. Ilmeisesti. Joo. Ja tai palautetaan sun pankkitilille pikapuolia. Jos ja kun niin kauppa syntyy. Eli nyt kannattaa panostaa jo ensi kesänä. No niin. Loma-osake on sijoitus tulevaisuuteen. Höpö, höpö. Unohtiko pukki, ettei meillä ole edes CD-soitinta? Ei leipäkonetta eikä edes kovin paljon rahaa. No ei syytä huoleen. Vuottojorman kautta kaikki onnistuu pelkällä napin painalluksella. Voiko yksi ainoa puhelu muuttaa koko elämäsi?
Kyllä voi. Näppäile numero Helsingin suunta ja anna luottojorman hoitaa loput, sillä kyllä rahaa saa ja hevoselta pääsee se mahtavin paukku. Soitellaan. No, takaisin maksu sitten, kun se teille sopii, tai kun likainen Harri lähtee perintäkierrokselle. Onko Pullisen Pepe ryhtynyt lomakauppias vai mitä nämä Rovaharjun luksuslomahotelli bungalow laskettelu extra weekend osakkeet on? Eihän tämä loma kyllä se perkeleviä suunnitteilla vielä. No ei, mutta aina pitää olla, kato nopea, kun nämä viedään käsissä nämä weekend osakkeet. Niin. Mä just tälle vanhemmalle herrasmiehelle niin myin Pepen nimin nämä viikot 50-52 sekä viikon vaihteet juhannusta ennen ja heti syyskuun alussa 2001 vai tuleeko ne myös 2002, kun se hinta sitten muuttuu tietysti vähän edullisemmaksi. Ottaako herra Levola nämä samat ajat ja alueet myös seuraavana vuonna? Joo, mä halvalla hankin aina mitä mä hankin. Et pannaan tukkimettä pelkyks ja pino. Niin mä vuokraan lisää maita Lapista. No niin. Kun sielläkin tuli sodittua. Ja Sakemanni sai kyytiä. Kyllä varmaan. Kun mä majuri Mankin kanssa kahdestaan moottoripyörällä kävin kuormakolonnan päälle, kun yleinen syyttäjä. Silloin sodassa. Siin tuli Hansille ja Fritsille kiire kotio, kun mä panssarin nyrkillä pamautin pyörän sivuvaunusta Tuusan nuuskaksen koko kolonnan. Ja perhana pyörästä irtos sitten sivuvaunu, kun se jymähti, et mä syöksyn kuin ohjus jonkun teltan läpi. Ja kamina kainalossa peitellä pieninkin jokeen. Et ne naaraamalla sai mut sitten onneks yhtenä miehenä ylös nää kaveri. Natunkin osaston pintasukeltaja. Jaa, oikein sukeltaja oli paikallaan. Joo, et päästiin taas sakuja vahtaamaan Livettijärvelle. Kyllä, kyllä. Et mä olin jouluna jo kotona. Vai itse epäilin, mä oon joulun mennessä vainaa. Kattos, kun tästä meni kuula läpitten. Mistä? Kainalosta. Puseron läpi vai? Et jäi reikä puseroon. Samaa pusero päällä. Samoin kuin täältä kulmijuuresta. No niin, sieltäkin livahti. Sielläkin on reikä. Et mä kalun jo luulin menettäneeni, mut se oli kylmässä vaan kutistunut. Ai niin, no ehkä näihin vanhaisäntä Väinö Levolan traagisiin sotamuisteloihin sopii tää mun ja varmasti monen muun lempijoululaulu. Eli Hanoi Rocks-yhtyeen Dead by Christmas, jonka me nyt seuraavaksi kuuntelemme. Onks se valssi vai foxtrotti? Mon dieu, eikä hän ruveta pysyllä räiskimään. Ei, sä oot Väinö erikoisvieraana ohjelmassa, mutta panna tää pitkäpiippuinen sotilaskivääri Uljanov takas tonne naulakkoon, ettei saatu mitään vahingon laukauksia, vaikka tää tuttu torrakka taistelijalle lieneekin. No mä kesällä 43 yhtä tollasta löytöhattusta husaaria täräytin kiväärin perällä päähän. Ja otin vangit. Joo, mutta Jerkku tai Jerome on vieraana täällä, ihan niin kuin vanha isäntäkin, että mitään lähitaistelua täällä ei harrasteta, tai mun on pakko puuttua asiaan. Mutta jos nyt tästä vähän sää toisenlaisesta joulusta siellä rintamalla puhutaan, niin ne herkut, mitä juhlapöytään silloin kannettiin, taisi olla ainakin osittain toisenlaisia vai kuinka? Oliko täällä kinkkua vai pelkästään sitä lintupaistia ja oravaa? Oravahattu mulla oli. Hattu, niin joo. Ja sit sellainen kaulus ja pörröset käsineet. No niin. Et en mä niitä ruokia muista, kun en paljon kerennyt syömään.
kun sellaista jyskettä piti harava se joulu. Kelli kovat rytinät. Se raskas tykistä ja granaatin heittimet. Et jotakin suojaa jos löytyi, niin sitä sai olla aika onnellinen soturi. Varmasti joo. Joo, et olen mä ojan pohjallakin yhden joulun maannut. Kun kiväärin piippu perhana... Älä nyt tämmöistä kivääriä, heppana Petruskan kans painiessa. Piippu vääntö. Niin, ettei paljan käsi voinut käydä sen koko pesäkkeen kimppuun. Kun ne taskulampulla vielä valas sitä penkkaa, minkä takana mä suojassa makasin 10 metrin päässä. No. Ennen kuin löytyi leipälaukusta saksalainen Werner Fahrenhorst sirpale käsikranaatti. Niin, mä sen naapurin raskaan konekiväärin sit raahasin perhana pommisateessa omien linjojen läpitte Leppäsuon Essolle asti. Siis minne asti? Leppäsuon Essolle. Tai Esko se oli Eversti luutnantti Leppäsuon nimeltä. Mut Essoks sitä sanotti. Leppäsuon Esso. Leppäsuon Esso. No, meidän houseband Christmas Puddings Slam Swensonin johdolla viihdyttää seuraavaksi jouluisin sävelin kappaleen The Shelter, eli suoja merkeissä, joten olkaa hyvä. Eikä mun sylösin ja ihanin ja merkittävin joulumuisto liittyy mun matkan Amerikaan. Aha. Vaikka mä viihdyn hyvin myös täti Clarissa luoda jouluisin ja myös täällä Suomessa, joka on mun toinen kotimaan. Nyt ja aina. Tämä Amerikka oli siis kaikkein niinku tämmösen lämpimmin joulumuisto. Ehdottomasti. Mut pelkästään vierailu Graislandissa oli mulle silloin 15-16-vuotiaana rokkarina aivan mieletön kokemus. Siis kun sä saatoit nähdä, miten The King Elvis käveli sähköaidan sisäpuolella ja peruutti kädilläkin ulos tallista, tai jonkun puutarhatraktorin, niin mikään ei enää tuntunut samalta kuin ennen. Ei edes joulu. Sekin tuntui yhtä yksinäiseltä kuin Elviksen laulussa Blue Christmas. Siis ihan tällaista ohkasta luiruvaa. Tätä voi olla vaikea työstää. Jotain karamelliiksi. Mä tämmösen makeen tuoksun, kun partioreissulla sain enää. Heti tiesi, että siellä on vanijat vehkeittensä kanssa hytiksellä. Joo, et sinne kun kookolla kosautti koko laatikon tyhjäks. Ei lipas riittänyt, laatikon. Ei tarvinnut kauan niitten kekkereiden kärryjä haistella. Eipä. Kun se on paitsi pirun tarkka, niin myös nopee se pulkan päällä vedettävä Eriuskin ilmanuova koko. Joo, näin ne väittää. Mä olen Ranskan armeijassa ollut mukana keittiöhommissa. Ahaa. Mulle on tutumpi tää Jean-Bertrand Duvaux kenttäkeittiö, missä onnistuu yllättävän hyvin valmistaa se illallinen 1500 hengelle. Samalla kun huoltokolona kuljettaa hyvää viiniä mun nuoruusvuosien maisemista Montagnonista, missä mä ensimmäisen kerran maistoin kiellettyä hedelmää tai kiipesin päärynä puuhun. Vaikka setä Mustafa oli sen ehdottomasti kieltänyt, koska hän viileli päärynöitä. Semmoista kiellettyä hedelmää, juu päärynöitä. Mutta myös hän piti musiikista. Nimenomaan country and western musiikista. Ranskalainen päärynä viljeli. me kuunneltiin myös jouluna koko ajan. Kauniit cowboy-hatut päässä. Aha. Ja joulukuusen tilalla piti aina olla joulukaktus. Ja kälkynän kanssa pannulla paistettua tai paadettua kalkorokärmettä.
Joo, ja itselleni mä ostin punaisen solmion, kun aha, se myyjän mielestä sopii mun silmien väriä. No pitää kyllä paikkansa punainen solmio ja noin. Joo, joo. Säihkyvät silmät. No, mut tämän mä ajattelin paketoida ja avata vasta aattoiltana, kun Marsu tai Markiti, niin mun muija avaa omat pakettinsa. Niin. Kun se on ostanut itselle jo 11 lahjaa, eikä mulle yhtään. Mistä sä sen tiedät? No, kun mä tsekkasin ne paketit, mitkä se on piilottanut eteiskaappiin. Niin kaikis luki Markitille. Vaikka on se kirkkaan punainen kontessa. Korsetti kyllä. Vähän niinku mullekin. Sä avasitkin niitä paketteja vaan. Kävin vähän kurkkimassa. Niin kun mä oon ajatellut köykkiä koko joulun. Köykkiä? Niin kun ne on niinku nauospäin sanotaan. No, eli heti kun lahjat on jaettu ja paketit saatu avattu, niin ei muuta kuin Marsun kanssa makkaria. Meillä on heilumaan, niin molemmilla on edessään elämänsä joulu. Tai niinku puhe. Joku kuuntelija kirjoitti joo mulle kirjassa ja ehdotti motokset. Sen edestään löytää, ketä takaa panee. Voi jumalista. Sä oot ite keksinyt tuolla. Ennen. Ai se on kuuntelija. Kiitos vaan kohteliaisuudesta. Joo, mä kirjoitin sen siihen Lohvasuun joulukorttiinkin, mikä mä lähetin koko Lohvasuun perheelle. No sehän oli kaunis ajatus. Joo. Olisiko bändillä mitään lisättävää tähän toivelistaan? Mikä sulla on listalla siellä? Eli Alloa tai Alserialaista alushousua. Sillaan, ja alla mun elämäni nainen. No niin, Margit Rolla. Ettei puhuttu muuta kuin kunnon taustamusa, kun molemmat pidetään köykkiässä aika kovaa meteliä. Mä ja Marsu. No eiköhän näiltä ammattimiehiltä jotain jouluista ränttätänttää löydy musiikin puutteeseen, vai kuinka? Oikein on kyllä nyt niinku todellista joulun tuntua. On sähkökynttilät ja muovikuusi ja tekolunta. Rappu käytävässä tuoksuu taas se Odorossa Oyn kotimainen kinkkuhajuste. Nyt se on vihdoinkin myös Suomessa. Ihmeellinen Odorosa. Ei vaivan loista uunipuhdistusta, ei turhia liikakiloja. Ja kuitenkin voit nauttia ihanasta kinkun tuoksusta omassa kodissasi. Kokeile nyt myös vegetaristeille omat joulun tuoksut, kuten suosittu sipuli ja viekotteleva vesikrassi. Eksoottiset Odorosa-tuoksut ja voit olla varma, että ystäväsi pitävät sinua todellisena mestarikokkina. Miten amerikkalais-suomen ruotsalaisessa intiaaniperheessä 60-luvulla vietettiin joulua vai vietettiinkö millään tavoin orkesterinjohtaja ja bändin liideri Slam Swenson? Holy shit, totta kai vietettiin, se on paras muisto mun lapsuudesta ja nuoruudesta. Ja voittaa vieläkin mun elämässä every fucking prize. Every fucking prize. Vaikka tietysti ollaan bändin kanssa tien päällä koko tää holiday season. Kyllä, kyllä. Mut otetaan sit oikein olan takaa, kun tullaan taskut täynnä dollareita rundilla takas himaan. Eli missä tää hima nykyisin sijaitsee? No nyt meillä on Mikun kanssa pieni yksiö Mellunmäessä, missä on ihan alright asua ja elää. Toki, toki. Koska mä oon niin paljon nähnyt mun elämäni aikana all over the world, all thousand big cities, mm-hmm, että nyt on aika olla hiljaa and keep it silent, you know. Oh, yes. Man's got to do what the man's got to do, you know. Et voi olla, ettei Santa Claus tule meillä enää kylään, kun mä en usko siihen, you know. Et usko Santa Clausin Koska se tapahtui taas yksi asia jo yli 10 vuotta sitten, long time, you know. Et mä hiffasin, et Santa looks like a daddy. Et mä muista korkkipyssyllä suoraan silmät, vittu se vikisi kuin pieni porsas, koska se tekee kyllä kipeät, you know. Rauskille tai Raunajaatiselle mä ehdin kyllä lupaamaan, että me soitetaan Sladea tai Sladea, niin kuin Rauski sanoo. Sladea. Niin. Tai se ottaa höpulit, kun Sladea on se suosikki bändi. Kun sillä on samanlaiset peilipuutsit kuin Sladea kitarista. Peilipuutsit. Niin, vaikka ne onkin naisten kengät tai sellaiset saapikkaat. Nättilä Tepi tai Teppo tuonne Texasista. Tai niinku ne hapsuhousutkin, missä jää perseen ihan paljaksi. Sellaiset pekospilipökät. Vai niin? Niin, niitä Rauski ei onneksi ole pitänyt vielä päällä. Tepolla oli se. Niin, kun se tuuras pikkukakkosessa Ransuun, kun Ransu on Tepon veli.
Niin Teppo toi sillekin sit tuliaisen. Just, ja, just niin, niin. Kun mä sain vaan sellaisen tarran, mikä mä laitoin mun tarralenkkareihin. Ja aivan ensimmäiseksi pitää koristella pompadour-nukke, yeah. Mikä valmistetaan jo paljon ennen joulua, joskus jo kesällä, ja vaan paannellaan syksyn aikana. Eli mikä tää on pompadour? Eli tää nukke, tai pupet, on tehty pääasiassa puuvilla pehmusteesta, ja päälle on piirretty kasvot, ja pimpi, ja tissi. Ja tää nukke, eli pompadour, laitetaan sitten kattolampusta rivun asento roikumaan, että se pelottaa pois pahat hengen. Kato, Pauli. Ja ei toivotut sukulaiset ynnä muut ystävät, joita sä et edes halua kylän jouluna. Ihan kuin se Arne-mummo. Tämä vai? Ketä mäkin kävin tapailemassa ja tanssittamassa. Kyllä, siis on kuultu jo. Samoin kuin sitä Arnen äitiä. No siitäkin on kuultu, kyllä. Et mitähän sillekin sulle kuuluu? Just tollaset röökynäpöksyt. Sillä oli haaroista revennyt, kun viimeksi nähtiin. Niin kuin viimeistä kertaa. Ei kun nää on karvat. Ne pimpikarvat eikä pöksyt. Koska pompadour kulkee ilman pöksyjä. Ja esittelee itseään joko rahasta tai ilman rahaa. Ja sit sä voit laittaa rahaa sisälle tänne tyheroon tai perseeseen, jos haluat. No, mikä tällaisen nuken tarkoitus on? Siis häätää epämieluisat jouluvieraat pois vai? Muitako? Ja sit onhan tää erikoisempi ja mielenkiintoisempi kuin se himmeli tai joku muu joulukoriste. No eikä Kimmo tai Kipe muista, että sillä jäi pää kasviprässin väliin, se jääkiekko ja suunnistusleivi. No miten se nyt on mahdollista? No mä vähän autoin sitä. No niin, niin. Mutta te se on vieläkään antanut mulle anteeksi. No, sillä pitäisi joku kukka-aihe ennen kuvata ollut duunata. Tai sitten vaikka prassata se joku joulun tähti tai hyö sitten. Niin kuin muisto. Kiva muisto se. Kun me ollaan Kimmo tai Kipen kanssa, niin parhaat kaifarit. Ja styylattiinkin pari vuotta ennen kuin Rauski astui kuvaamaan. Kimmon kanssa? Niin, kun kylmä Kimmo on vieläkin niin kuin lääpällä. Mutta Rauski mä rakastan. Se on huomattu. Niin kuin kaveri voi rakastaa. Ihan niin kuin Leenaa ja Pullisen Pepaa ja MSUa Sepiä. Ja kun Sepilt mä saan aina joulukuuseen kotiin kuljetettuna, vaan se hoiseekin kaatopaikalle, kun ne kuuset kasvaa siellä kaatiksella. Ja kyltämäälillä tai spreillä voi maalata myös vartalon, jos haluaa. No. Eli sä voit olla mukana jouluasettelemassa, vaikka Itämaan tietäjänä, kun on 3 viikossa miestä, Kasper ja Jesper ja Jonathan. No jos mä patsaana pääsisin Pirkan Helenan punkkaan. Paremmin kuin omana itsenäni. Älkää nyt hei häneltä naamaa maalata, hei hei. Kun se ei hellu mua huolittaa. Että sen tommosena voi. Ehtoorinteen vanhan kodin uusi johtajatar. Vaikka mä sille jo itteni lupasin, kun ei se ketään ukko omasta takaa oo. Vaikka on näyttävän näköinen nainen. Nyt sulla on naama ihan kultaspreilaamassa. Ja sä haluat tehdä hänen vaikutuksen vai? Näin kai. No, sit pitää kultamaalilla maalata ainakin se pikkuvekkulitea ja veijari. Sitten niin kuin mä tein Gastonin kesähuvilalla viime jouluna mun Michellissä. Kultamaalilla maalaiset pikkuvekkulilla. Kun alusin mun hidunopettajan kanssa samo sänkyn, vaikka hänet tuli just vasta leikattu. Siis tehty se operaatio, että Gastonista tuli oikein komea mies. Se oli joululahja hänen ystäviltään, se operaatio. No mä voin lukea tämän kirjan. Lue, joo. Oh no, mä luulen, että siinä vaiheessa jouluatuiltaa me istuimme jo pöydän ääressä. Ehkä ikkunasta avautui näkymä läheiselle metsälämmelle, jonka jätyneeltä peilipinnalta metsäkauriit kävivät katsomassa ja ihailemassa itseään, no uljaat metsän ruhtina. Voi olla, että susi ja kettu kinastelivat vielä viimeisistä lihakappaleista, ennen kuin nekin rauhoittuivat jouluviettoon, Morezorin metsässä, Ranskan maaseudulla, missä itsekin vietin monta ikimuistoista joulua yhdessä ystävieni kanssa kastanjoita pahtain avotulella tai takassa, kun ikkunan takana pienet varpuset koputtivat lasiin nokalla ikään kuin hyvää joulua toivottaen. Sillä nekin tiesivät ja tunsivat sydämissään joulun todellisen tarkoituksen. Rakaudella
ikuinen ystäväsi Robert Leroux, teurastaja. Reikäleipärekord esittää. Tule Grenantus Creamers ja jouluterveys. Tiedätkö rapakeppi ostaa vittu hyvä levy? Eli tää mikä nyt soi. Kohtuu kunnon tuplapasari suu. Ei tullutkaan musta rieskan nimiä. Suck my day, oh baby baby. Eli ime munaa. Varsinko se vittu ostaa tätä lähtöä ainaskin kanneen tsekata nää levyn kanne. Ja on meillä tarjolla muutakin. Vai mitäs tästä tykkäätte, laulajatyttö Natalie? Sä tuoksut hyvälle, oh yeah. Kun minun tunkeudut syvälle. Yeah, yeah. Ihanalta tuntuu sun kaira mun kolossain. Eikä tässä vielä kaikki, mitä Reikäleipärikoos tänä jouluna hyvän joulun musiikin ystäville tarjoaa, sillä tätäkin on Tyrkyllä, kansanmusiikkiyhtye Taisari. Ja paljon paljon muuta, kun vain kipaiset lähimpään levykauppaan ja kysyt Reikäleipärikoosin legendaarisia levytyksiä. Ja näissä levyissä on kaikissa taatusti reikä keskellä. All you need is another woman. Bye bye. Siis mä henkilökohtaisesti pyysin Ellun tai Räikkösen tänne tänä jouluna. Ahaa, no mä en sitä tiennyt. En tosi tolla, siis vaaleanpunainen, siis nahkahousuus, vaan siististi pukeutuneena, niin kuin oli puhetta, kun tää... Ellu tai Elias on isännöitsijäyhdistyksen entinen kirjanpitäjä. Just, just. Joo, ja kyllä tykkäsin siitä työstä, että mikä mahtaisi siitä olla syynä, että mun yrityksen palveluja enää seuraavana syksynä kaivanneet nää sun kollegas. No, osa johtui varmaankin sun omituisesta olemuksesta, kun tollaset Nottinghamin seriffimallista otsat tukkaan. Mä en oo muilla nähnyt, kun Pullisen Pertillä ja sulla. Et, no joo, et vähemmästäkin sua vois kuulla Lelupetteriks tai Puskajussiks, kun Järvisen Kaitsukin kertoo, että sitä oli joku otsatukka yrittänyt iskeä jossain illan vielä. Kuolemään satu olemaan onnellisesti naimisissa oleva mies. Sinä vai? Kyllä. Naisen kanssa? Kyllä. Helkkari hieno autorata ja oikein Curlmaster GT8. Kuka onnellinen tän mahtaa saada lahjaksi? Ja mun miesystäväni pieni Benjamin poika. Siis mun miespuolisen hyvän kaverin poika. No se on Benjamin varmaan riemuissaan näin hienosta lahjasta, kun mä oon viimeksi nähnyt tän Curlmaster GT8 ralliversio joskus 60-luvun lopulla. Joo, kato, tää Räikkösen Ellu tai Elias korjaa nykyisin näitä vanhoja leluja leikkikaloja. Just, just, just. Näytä sitä kauko-ohjattavaa sukellusvenettä, mikä ampuu sellaisia pieniä torpeita. Katos, perkele. Pystyy olemaan vedenhaun sukelluksissa yli tunnin, kun siinä on ladattava akku tai sellaista parista. Jumalauta, joo, tää on lähes 2 metrin pituinen tämmönen sukellusvene. 727 oli mun lapsuudessa haluttu jo. Joulu- ja synttärilahja. Varmasti. Tällaista ei ollutko yhdellä Sundqvistin leffalla sun sukulaisella. Ei me leffan kanssa ainakaan läheistä sukua olla, vaan Jenna on kyllä jäbän ja yhdessä präidättiin pitskuulla pitkin rööperin. Mulla oli itellä tällainen tosin saksalaisversio jo vähän lyhyempi, missä miehistö liikkuu vastaavasti täällä sisällä ja kapteeni Wolfhard karjuu saksankielisiä käskyjä ja kiroili milloin mistäkin syystä, kun tässä sivulla on tällaiset pienet kaiuttimet, että mitähän jenkkien sukellusvedestä kuuluu. No tietysti jotain MC Hammeria, mutta toi autorata on mahtava homma. Ja velipoika Akseli leikki pelkillä kivillä. Jokainen vanha leikkivä. No, et silloin ei ollut tietoakaan ees puisista leluista, kun mä olin pieni. Ensimmäiset itse veistetyt puunuket me saatiin Oskarin sedältä. Niin, näin ne ajat muuttuu. Ja sitten Amerikasta ne lähettiin Soini ja Arturi puuhevoset. Niillä oli kiva keinu. Ja sitten sota ennen mä ensimmäisen kerran kuulin joulupukista puhuttavan ja vielä amerikkalaisesta joulupukista.
Meillä oli pitkä valkea parta ja punainen puku. Mikäs se teillä oli vielä? Niin, kun meillä oli käynyt nuuttipukki pelkkä säkkikankainen pusakka päällä. Nuuttipukki? Joo, ja keppi kädessä, et mä pelkäsin semmoista pukkia. Joo. Joo, mutta Amerikan pukki olikin toista maata. Et se lähetti mullekin kiviä ampuvan konekivääriä Coca-Colaa. Kokista te. Vaik mä luulin, et niistä pulloista oli paho. Rakas päiväkirja, kirjoitan sinulle nyt ensimmäistä kertaa. Sain taloyhtiön tytöltä kivan kalenterin. Meihin nyt näitä mietteitä merkitsen muistiin. Ehkä jotain muutakin oli jouluaattona luvassa. Ainakin ennuste vaikuttaa hyvältä, sillä niin silmin nähden kiihottuneena taloyhtiön tantat minua miesten saunavuoron jälkeen pukuhuoneen puolella mittailivat. Jännitin hikisen vartaloni kaarelle ihan lakiusallani ja yritin nousta siltaan, mikä ei enää onnistunut yhtä hyvin kuin nuorempana. Se on valitettavaa, sillä seurasin tyttöjen riisuutumista nyt niskan nörjähtäneenä mukuhuoneen lattialta alavinkkelistä. Mutta vauksi. Yleensä parhaana pidetty rintojen muoto vaihtelee pienistä pystyrinnoista pitkiin riippareihin. Näillä tytöillä ne muodot olivat jo kuitenkin jotain muuta. Niistä kerron tarkemmin ensi kerralla, sillä nyt on aika keskittyä kuuntelemaan radio-ohjelmaa, missä saatan olla joskus itsekin mukana. Huija. Mulla on vieläkin kotona kaapissa robotti Roland. Aha. Metrimittainen pikkuapyläinen, joka osaa tehdä temppuja. Ja lisäksi siivotaan mun huoneen ja lakaista lattiat. Mitä tahansa. Ja sillä on jopa pyllyreikä. Mistä tulee ulos pieniä muovikuulia, jos sille antaa muuta ruokaa kuin sähköä ja vähän öljyä niveli. Just. Mä sain joka joulu ihan liikaa lahjoja, siis aivan hirveet määrät. Varsinkin nyt nukketohtorin, kaikki haluaa muistaa mua lahjoilla. Et sanotaan, että nää pari viimeistä viikkoa on posti tuonut mulle kyllä vaikka mitään. Vaikka mä tarvis mitään. Tulo on kaikkea. Niin, et mitä mä teen esimerkiksi sormuksilla ja rahaa. Ja jonkun onnettoman ihmisen lottovoitolla. Onnettoman ihmisen lottovoitolla. Kun sellainen voittokuponki 7 oikein tuli mulle kirjeessä. Ihan oikeasti. Joo. Ja oli ihan virallinen voitto tosi. Et silloin oli 7 miljoonaa saanut käydä hakemassa silloin, kun mulle sopii. Sinä et halunnut sellaista. Niin, kun mä soitin ja tiedustelin, että mikä se tilanne on. Mut mä poltin perkele sellaisen pahan onnen paperin. Vai niin. Kun mihin ihminen tarvii muuta kuin vähän ruokaa ja rakkautta. Ja niitä mä saan jo ennestään yllin kyllin. Toi on Elias aika kaunis ajatus noin kaiken kaikkiaan. Me vietämme näitä joululahjavalvojaisia täällä Yleisradion Teräsmiesklubin tiloissa Studio Kakkosella. Ja meitä on lähestynyt kirjeitse. Nimimerkki Onneton optiomiljonääri, joka toivoisi meidän ottavan vastaan tämän pienen 200 miljoonan markan suuruisen lahjoituksen sekä käteisenä että osakkeina. Ja nyt on vaan niin, että meistä ei kukaan tällaista tarvitse, joten nämä rahat me palautamme oikealle omistajalle. Ja jos tämä osoite osoittautuu tekaistuksi, niin nämä rahat toimitetaan joko Suomen Pankkiin tai suoraan verottajalle tai valtiovarainministeriön. Samoin kuin Lottolyylin lahjoitus toimitetaan takaisin Lyylin pankkitilille. Eli älkää nyt hyvät ihmiset hullutelko edes joulun aikaan, ei me rahaa tarvita. Tällaiset työssä käyvät touhukkaat tonttuukot tai teräsmiehet. Onko siinäkin kirjassa rahaa vai? Mä otan kauhea pino 1000 markan seteleitä. Ehkä meidän houseband voisi hommata niillä rahoilla itselleen vaikkapa uudet urut tai sähköpiano. Siis Mike, mä oon ihan tosissani. Anna mennä vaan. Since jos mä esittelen tämän suoritan presentationin. That's all right. Ja ne bandis bassias kuva mun lisäksi Little Wing ja drumsia kolistelee mun Grand Slam Swenson. Ja kitarassa on Boogie Wilson ja koskettamis Mike Tyson.
tutumpi. Muista kuvioista. Niin, eli kotona Kanadassa tunnettu Taito luisteli. Ja pedas steel-kitaraskulla Big Baba Lou. Big Baba Lou. Ja tätä Styge on nimeltä Swing Home from Christmas. Ja mä haluan toivottaa tuttaville oikein riemukasta ja riehakasta joulua. Sekä onnellista uutta vuotta, joka on ainakin, mä luulen, onnellisempi kuin tää edellinen, vaikka tääkin on ollut hyvin onnellinen. Mä pianistina ehkä pärjää niin hyvin kuin pitäis. Tää mun varsin handu vähän sleeppaa, tää on turha raskas. Mut mä yritän parantaa mun pianon soittoa, you know. Ja ihan samalla tavalla yritän parantaa itseäni ihmisenä, you know. Niin kuin jokaisen pitäisi ajatella, että aina voi olla parempi ja vielä parempi ihminen. Ettei saa jäädä tuleen makaamaan, you know. Et pitää taistella parempien olosuhteiden puolesta. Ja toivoa, että God bless America. Tai että olisi edes White Christmas. Kentti Jormanaisen upeimmat uutuusiskelmät unohtumattomina karaokeversioina. Nyt pohjattoman edulliseen euroale hintaan. Kaikki mitä halusit tietää rakkaudesta. Kun istut viereeni hiljaa käden kaulalles lasken. Kaiken voin kertoa rakkaudesta. Sinisilmäinen tyttö. Sinun sinisten silmien sävyistä tehty kai taivaskin on. Ja 14 muuta uutuusiskelmää huippusolistien tulkitsemina. Levynä tai kasettina nyt edullisesti levytavaratalosta Vantaalta. Avoinna aamusta iltaan, myös joulupyhinä. Siellä pukkikin ne omat ostoksensa kävi tekemässä. Laatumusiikit levytavaratalosta Vantaalta. Ruispellon rinne 9. Ja robotti Roland osaa suoritua annettuista tehtävistä todella hyvin. Et jos mä tai joku muu keskeisen polvilleen mun eteen suu auki, niin se tekee sen. Ja, tai siis myös sun eteen, jos sä haluat. Missäs tällainen robotti majalle? Se pöydän alla vasta. Ei, kun täällä on Elias, kun hän halusi testata, että millästä olisi olla robotti. Hyi helvetti! Mikä se on? Saataisko me jotain osaa, vai haluatko Housebandin välillä huilata? Miten on? Grand Slam Swenson, 86 years old drummer and still going strong. Hope you're not getting tired. Just pull your chair up close to your radio. Tune it up good and loud. Tune it up good and loud. Tune it up good. Siis mä oon aina käytettävästi. Ihan aina. No niin. Et mulle ja Arskalle sunnuntaa, mut sopis sikäli vielä paremmin kuin nää lauantai-illat, kun me kuitenkin valvontaa aamulla asti. No joo. Tää on ainoa yö, kun ehtii kunnolla bailaa tuon baanalla. Valvosti aamulla asti, että sit ohjelmaa. Et sano Mattoselle ja sille se mietintäryhmälle, että sunnuntai aamu on ihan okei, niin kuin koe-eläinpuistojen porukoille. No tää tieto on jo välitetty eteenpäin yleville tahoille, samoin kuin kaikille suunnitteluelimille. Mutta muistakaa, rakkaat kuuntelijat, huomenna jouluaattona jo perinteinen kuusijuhla Sex-festival lähetys kello 19 alkaen. 2 tuntia kunnon luukutusta ja kauniita joululauluja ja Tapanin päivänä Tenkasen Tapanin tanssit jo 10:00 aamulla. Joo, mäkin Marjatan käsken herättää, mut Tapanin tansseihin. Marjata. Joo, kun se lupas Helena tai tää Hellu yhden hitaa ja 2 nopeeta mun kanssa keikutella. No niin. Kun mä muuten olisin pahoittanut mieleni. Ja mulla on 60 kiloa räjähdysaineita piilos siellä puutarhassa. Ei saatan, ei kai. Voitko sä nyt ruveta katamaan pöytää? Eli otetaan esiin juhlakalut, tai ne kiltävimmät kalusteet, tai se astiasto. Voisit sä, Elias, nyt lopettaa sen lutsuttamisen, kun mä en jaksa enää. Ihan tuttua. Hei. Älä pure mua, kun se tekee kikillisen kipeä. Mitä te täällä touhutte? Nyt jotain musiikkia äkkiä, kun täällä on taas jotain törkeyksiä tekeillä. Anna palaa, Slam.